ehkä se kaikkein yksinkertaisin ja varmaan helpoinkin keino olisi se, että opettaja tarvitsee tilaa ja aikaa yhteiseen keskusteluun. Et kun itse on kiertänyt eri puolilla Suomea kouluttamassa ja puhumassa opettajien kanssa, niin joka kerta on onnellinen ja ihmeissäni siitä, miten hyvin opettajat syttyy keskustelemaan, miten aika tiividenkin keskustelujen jälkeen löytyy semmoisia ihan olennaisia asioita, joita voisi siinä omassa työssä kehittää. Ja opettajat on todella valmiita tarkastelemaan omaa työtään kriittisesti ja tuntuu selvästi voimaantuvan siitä yhteisestä keskustelusta. Et se on usein se viesti, että tätä me kaivattaisiin paljon enemmän. Et se on semmoinen voimavarojen antava. Antaja. Mutta sitten toinen asia on tietysti se ikiaikainen kysymys opettajan työajasta, että sen, sen, järjestäminen sillä tavoin, että, että siihen työaikaan mahtuu juuri sitä aikaan keskusteluun kehittämiseen. Ja, ja, silloin, että se opettajien, eri opettajien työ voitaisiin toteuttaa jotenkin eri tavoina sen opettajien omien vahvuuksien mukaan. Että joillain voi olla enemmän kehittämistehtäviä, vähemmän opetusta, toisilla taas päinvastoin. Ja jotta tämä kaikki olisi mahdollista, niin tarvittaisiin sitä hyvää ja kannustavaa johtajuutta sinne ihan kuntatasolle ennen kaikkea, mutta myös jokaiseen kouluun.